Vierailin tänään Virolahden bunkkerimuseolla. Museossa pääset tutustumaan talvisodan ja jatkosodan tapahtumiin niin videon välityksellä kuin ihan konkreettisesti esineistöön tutustumalla. Ulkoalue sisältää suuren määrän erilaisia retkeilyreittejä, esimerkiksi tuntemattoman polku, erämaapolku ja pisempi salpapolku. Touhua ja puuhaa siis riittää vaikka koko päiväksi, jos lähdet kiertämään ulkoalueet. Tässä videossa esittelen bunkkerimuseon sisätiloja. Suosittelen lämpimästi tätä kohdetta kaikille sotahistoriasta kiinnostuneille. Sisäänpääsy oli 10 €, joten sekään ei ole suuren suuri. Tervetuloa tutustumaan Virolahden bunkkerimuseoon.